uusi video tulee täältä samalta tyypiltä. Eli Loksulta. Jee! Uusi video siitä samasta maailmasta. Okei, mä kerron ehkä tässä videossa sen nimen tai jaksossa, koska tää on mun uusin sarja, joka on uusi. Kaikki varmaan tuntee tämän sarjan, mutta meidän pitää tehdä vähän lapioita. Noin. Täällä on 4 lapioa. Seuraava on hyvin tylsä osuus. Mä skippan sen teille. Se on nyt vähän sitä kontenttia, kun mä hakkaan tota. Joo, tää on kyllä hyvin tylsää. Mutta me hakataan ainakin tää lapio loppuun, että me saadaan siitä 4 säkkiä. Ainakin. Mä en oikein tiedä paljon tästä saa, mutta let's see. Niin kuin Backpa aina sanoo. Niin, elikkä let's see. No niin, tässä nyt hakataan vähän dirttiä. Miten se on oikeesti noin vaikea sana? Kommentoikaa kommentteihin, jos tässä on taas semmosia, niin what is this lammas? Mitä tää lammas niinku tekee? Ei sulla mikään jalkapäivä tänään oo. Oho, nyt on muuten yö, käyn nopea nukkumassa tää. Top. Sitten ei muuta kuin kannattaa skeletoneja. Mä en enää halua olla täällä. No niin, käydään nopein nukkumassa yö. No niin. Ai, mä vihaan tätä Minecraftia maailmaa. Oikeasti. Se on hyvä, kyllä joo. Hei, ei. Mulla ei oo kuvaan tää. Nyt toi skeletoni saa luvan lähteä. Sinä skeletoni siellä. Sinä. Mä menen tänne taakse, niin sä näe mua. Kukkuu. Au. Kukkuu. Au, mä oon muuten kuole. Nyt oli muuten lähellä kuolla. Nyt syö. Syökään. Tuo. Yes. What is this? Toi on nuoli, jos tällainen niinku. Toi on kyllä outoa. No, en nähnyt. Toivotaan, että nyt kun mulla on ehkä täällä vielä yksi koira. Täällä kuopassa. Yes. Jee, mä sain sen. Jee, ihanaa. Vihdoin. Tervetuloa kotiini, sinä ihmeellinen tyyppi. Tulepa nyt tänne minun kotiin. Tässä on tosiaan bambuja. Ne on muuten aika pitkiä. Joo, ne onkin aina. Tule. Hyvä. Sä varmaan osaat kiivetäkin noita tikkaat, jos sulle tulee nälkä. Siellä on vähän saplingia, jos haluat kasvattaa maata. Hyvä. Okei, mä en tajua, toi oli niin huono vitsi. Tai ihan hyvä. Hahaha. Hauska luksuvitsi. Hehe. Hahaha. Mua oikein naurattaa. Mä veikkaan, että tossa ootte te siellä kotisohvilla. Tää on ainakin kotikatsomoilla. Ei taas vettä. Mä vihaan tätä vettä. Tässä on tämmönen lampi, joka johtaa tonne mereen. Hakataan sitten vaikka tääkin. Mitä? Okei, toi on ihan kiva. Ainakin, että jos mä alkaa ärsyttää tää vesi, niin tietää ainakin mihin mennä. Hakataan aina näin näitä. Tipu veteen. Hävisit hoosteen. Hävisit pelin. Tässä tapauksessa hävisit pelin. Mutta mä hakkaan nyt tämän lapioankin loppuun näitä. Että me saadaan ainakin tehtyä tätä mobifarmiamme vielä. No niin, nyt meillä on hyvä. Paljon meillä tätä on 2 stäkkiä. Vaan. 2 stäkkiä. Come on! Oikeesti ei sitten isompaa määrää voi nyt tulla. Kertokaa kommenteissa, että jääkö meille tätä vettä tuohon lainan pinnalle vai eikö. Kaikki, jotka kommentoivat, että jäi, niin te olette arvannut oikein. Joo. No niin. Sitten hypitään tänne mobifarmillemme. Näin ihanasti hypimme. Näin
tulee kuitenkin joudutaan tekemään MLG. Tää on kyllä vähän... Joo, tossa oli monta lähellä. Mä oon joutunut tehdä MLGn. Aini jouttaa jo valmis. Hehe. Seuraava osuus on varmaan se, että me... No. Tehdään katto tälle. Okei, meidän on pakko nopea tsekkaa että toimiiko tää niinkun... Tää niinku sitten johdattaa sut silloin näin. Ja sitten niinku ne tulee niinku tänne. Joo. Mä tarvin muuten kylttejä. Okei, nyt mä sain idea. Luksu sai idean. Hyvä homma. Tyylintä sillä, että... okei. Joo, Luksu sai idea. Jee. Kyllä täysin, että toi pitää halkasta. Ja toi. Kattokaa tota. Mitä ihmettä? Aha! Tajusin nyt, että mulla on täällä problem. Mulla on täällä pikkuinen problem. Aha. Mä veikkaan, että tää mun mobifarmi ei tule kyllä toimimaan. Tehdäänpä näin. Tehdään näin. Nää tulee sitten tippumaan täältä. Tästä tulee kestävä ikuisuus. Se on nähdä se ikuisuuden jälkeen. Okei, katsot. Mä tein ihan turhaa äskeisen paussin. Mutta ainakin mun pitää nyt kiivetä takaisin tonne ylös. Ja ihanaa. Viimeksi tää piti parkkourata ylös, koska tässä ei ollut näitä dirttiblokkeja. Niin muuten mä olisin koko ajan varmaan tippunut. Mä se on vähän niinku toisella tavalla kuvallut. Mä heitän niin huonoja vitsejä. Laittakaa like, jos toi oli niin huono vitsi. Tää oli kyllä varmaan maailman kuivin vitsi. Oikeesti. Ei tässä ole mitään järkeä. Jos täältä niinku tulee, sä jäät niinku tähän. Niinku oikeesti. Sillä että niin pitäis niinku koittais uija. Tai ootas. Mä tein tonkin ihan turhaa, miettikää sitä. Siinä viime videossa. Varmaan muistatte mitä tapahtui. Mä tein ton. Se oli niin iso virhe. Oikeesti. Tajusin justissa. Että mun kannattaa enemmänkin laittaa tää sillain, että niinku... Jos nää menee niinku täältä, niin jää tähän. Tää jää nyt tänne oleskelee. Sillä niinku täältä, niin pitäis niinku valoa tänne, sillä niinku näin. Okei, tästä tuli taas ihan kauhean farssi. Nähdään sen jälkeen, kun mä pein. Se olikin nopeampi, kun mä ajattelin toi prosessi, mutta no niin. Nyt me päästään tähän, että riittääkö toi vesi? No ei tietenkään riittänyt vesi tuonne asti. Mä oon niin vihainen. Oikeesti mua väsyttää ihan sairaasti koulupäivän jälkeen. Mikä? Mitä? Häh? Niinku mitä? Mitä? Häh? Mitä? Hei muuten. Nyt mä sain hyvän idean. Nyt Luksu gekkasi. Hienostihan mä puhun tällä hetkellä. Te varmaan mietittekin, miten mä osaan puhua niin hyvin. Osaatte varmaan oikein sanoakin. Haha. Mä osaan niin hyvin puhua. Mä niin... Täältä tää tulee hyvin tähän. Siirrytäänpä tähän meidän afkispottiin. Joo, toho.
Elikkä me afkispotit tulee tähän. Jep. Aha. Okei, nähdään sitä miljoonan vuoden jälkeen. No. Meidän pitää tehdä tää tunneli tähän. En mä saa sitten tapettua näitä mobeja. Okei, tästä tuli ihan kauhean farssia nyt. Okei. Tästä tuli ihana. Aha. Nonni. Täysin nyt mehän voidaan vaan tehdä niinku tämmönen putki. Että niinku tää sitten tippuu tuonne. Ui! Tsekatkaa missä meidän afkispotti. Me joudutaan siirtämään tää afkispotti toiselle puolelle. Joo, ja siinä tulee oikeastaan